Moro kaikki, ja tänään mä kerron teille, miksi Spotifyn free-versio on ***tava. Kutiseeko sinunkin peräaukkosi? No, tämä on onnen päiväsi, sillä tämä uusi tuote, Pertin peräsumute, auttaa peräaukon kutinaan. Otat vaan pullon ja ruiskautat sinne, ja kuule, auttaa nopeasti. Pertinperäsuihkute.fi. No niin, 30 minuuttia ilman mainoksia. Pystyy juosta hyvin just 30 minuuttia tästä. Kutiseeko sinunkin peräaukkosi? Voi tästä lähdetään kotiin, koska alkoi sen verran toi Spotify, että voi ihan